No niin, tervetuloa Peräjärven hirvipeijaisiin. Eli viime jaksoon saalistettiin hirvi. Nylettiin sitten suomalaiseen tyyliin nyrkeillä ja kirveillä. Nyt tarvittaa röki, koska hirmu ressi on päällä, juhlat painaa päälle ja... Nyt pitää muuten katsoa, onko lihat täällä vielä... No lihat löytyy, okei. Kyllä. Niin tänne olisi perinteisesti hirvipeijäs tuossa Teemon kaupan pihalla. Grillattaa hirveä siinä ja... Meno on aivan hirveä ja... Vieraat on hirveitä ja... Kalja on hirveän makusta ja näin. Mutta nyt tässä nähdään ekana, että... Hirvi katos tästä. Eli hyvä, että mä pilkoin sen lihoiksi. Se oli nyt tosi hyvin tehty tämä pilkko. Mutta nyt ennen kuin ruvetaan mitään juhlimaan, niin pitää tämä sotkusta siivota pois. Eli nyt tavallaan vähän niin kuin osaat laittaa järjestykseen tässä niin sanotusti. Laitetaan nyt runko-osat tuonne, tai nuo pellit. Yhteen kassaan tänne. Koska nyt tähän tulee toinenkin kulma kohtapuoliin, niin... Nyt ei voi jättää tuohon niitä maahan kaikkeen. Nyt on vietävä sitä tieltä pois. Tää ei ole väliä, kunhan te ei ole tässä keskellä tietä. Tässä samalla vähän järjestelee jotenkuten näitä. Eli nämä tänne. Sitten jos laittaa tähän viereen vaikka just tää puskuri, että onko täällä toinen puskuri, on hyvä. Ja paljon tässä huomaa, että onko sitten osia tippunut miten paljon. Sitten grille. Se on tärkeä. No tuonkin voi laittaa tuohon samaan nippuun ja... Tämä myös tämän voi laittaa tuohon. Sitten jos ruvetaan nyt miettimään, niin... No tankinkin voi laittaa melkein tuohon. Ja sitten moottori, jos laitetaan tälle puolelle. Ehkä saadaan nyt moottori tässä kulmalla sitten, niin se erottuu joukosta. Tämä runkopalkki joutaa myös tuohon. Se lähtee ekana melkein autopa kiinni. Tämä joutaa tuohon myös. Paistinpannu on moottori. Osa se tulee tänne. Ja sitten nämä runkoosat voisi niinku tässä tavallaan mallata suoraan ne tähän, jos haluaisi nyt oikeasti hivistellä. Niitä tuosta ne olisi niinku vasen puoli tässä. On niinku tälle helposti kasata suoraan, kun tässä osaat valmiin. Tässä on vasen takapuoli valmis. Paitsi sit tulee se rumpu tämä. Rumpu tulee siihen päälle, nui. Sitten tässä on... Menikö se nyt oikein? Kyllä se meni. No. Ei mitään. Tehdään nyt tällä tavalla tämä järkevästi. Sitten ollaan kerrankin niinku järkevä. Kuinka saataan sitä autoa, se on nopea. Saat kaikki osat on... Vaikka tulisi niinku varikko pysäykselle tähän vormuloissa. Kaikki on niinku... Omalla puolella valmiin. Paitsi pyssymies on sitten ihan paineessa, kun sitten rullaa sitä väärän suuntaan kieltä tai joukkoa paskasta. Sitten pakoputkin tämä länkkäsen jo ottaa tonne nurkkaan. Se on ihan viimeisin, mikä laitetaan kiinni. Tämä räkki tulee periaatteessa etupuolella, tämä tullaan laittaa se tuohon. Tämä nyt pyörä joutaa kyllä siirtää tästä pois. Nyt voi olla vaikka naapurilla lainassa tuo. Sitten tämä tissi. Ei ole tissi, mutta näyttää tissille, joten kun en tiedä miksi. Eläkääkö se, tai enemmänkin topsipuikko semmoinen, joka laittaa korvaa. Tämä tuonne se tulee viimeisten joukossa. Sitten halapsapsit tulee tietenkin etupäähän. Oliko se molemmat tallessa hyvää? Säikäistä toinen on kadonnut. Noin. Tämä topsipuikko tänne puolelle. Sitten nämä, tämän vasemman puolen. Tämä on hyvä idea, onko se laittaa tällainen osaat. Ne on tosi helppo kasata auto. Se on vähän ehkä kaukana, mutta kun tähän tulee runko, niin sitten kaikki osat on valmiina. Ei tarvitse lyödä kiinni ja ruuvata. Tallissa ne aina osat on ihan niinku... Ne on samalla puolella siinä tavallaan rivissä siinä. Ei ole se kovin järkevää. Nyt on niinku laitettu kaikki valmiiksi tähän. Hei, nyt meillä muuten puuttuu tämmönen. Ei hittoo. Eli fispone, toivomusluu. Sanotaanko näin? Kääntää suomeksi suoraan, niin toivomusluu. Etuvaseen, niin se nyt niinku on kadonnut jonnekin meillä.
Ja tuo minua otin sata varmasti kyyttiin, kun mä lähdin siltä. Tuo nyt menee juhliin tuo. Minne hitto se on nyt jäänyt? Nyt oikeesti alkoi viimetyttämään. Se on tippunut pakosta matkalle. Ja ainakin yksi on niinku tippunut eka reissulla matkalle. Se on tuo huono uutinen. Mutta tietääkseni nyt vaan yksi osa jäi pois, niin se ei ole niin katastrofi kuitenkaan, joo. Nyt sitten. Joo, en lähdetä viemään grilli valmiiksi tuonne. Onko täällä mitään liikennettä? Ei oo. Tuo on muuten tiistaa, onko tulee muuten tanssia? Sitten hei, täällä on äijä kuollut. Kuka veikkaa kommentteja, kuka tämä on tappanut? Nyt tässä otetaan niinku visaa käyntiin. Tuolla menee kaljarekka tuolla tulee. Nähdään kaukas tulee rekka kylälle. Hei. Kahtokaa. Kaljarekka tulloo. Nyt niinku kommentteihin saa kommentoja. Kuka on tämän miehen tappanut? Minä nyt tiedän sen syyllisen kyllä itse. Kyllä sata varmasti. Että ei oikeastaan tavallaan ole yksi periaatteessa syyllinen. Tai no voi olla kaksi. Tai voi olla kolmekin. No joo. Siinäpähän arpaatte sitten. Sitten se katsotaan, kun tämä tanssi on sitten käynnissä tänne. Tänne olisi perään, onko se loppunut jo. Joo, se on... Sehän on mennyt, kello on kello 8 jo illalla varmaan. Koska 8 aikaa nyt aamulla ei ole kauppa auki, niin joo. Tarvitaan grillihiile, tuleeko se Teemo hirvi peijäisiin? Olisi oikein niinku ihanaa hirveen lihaa tarjolla. Niin, ruskeita on jo keskipaahtosta. Minun pitäis tuo pupi aikaista. Joo, sinäkö sponssat kaljat vai? Jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika. Me tullaan sen baari, joo. Pidetään siellä juhlat. Joo, nähdään tuo. Joo, sinä kuulitte, Teemo suostu. Mutta nyt Teemo ei testa, että mä tuon tuonne hiiligrillin sisätiloihin. Joo. Nyt tässä kohtaa, että halutaan nopeuttaa aikaa, että lennettää ne lihat tuota jääkaapista pois. Tätä nyt en tekisi muuten, mutta tämä on järkevää tehdä, koska tämä nopeuttaa tämä video. Tekee niinku kaikki iloiseksi. Näin. Nyt meillä on kaksi lihaa, me jätään kaksi itselleni. Nyt auki se pupi. Meillä täällä on niinku nyt pelissä 4 syöjää, mutta en tiedä kyllä syökö Teemu lihaa ees. Veikka, että ei syö. Kato, terve, terve! Jaha, mitäs sitä laitetaan? No laitahan aina vaikka tuo... Laitahan pari lautasta ja haarukat valmiiksi siihen. Kirpeän rahoittelen eläkimaku, mikä vielä maistuu seuraavanakin huomuna. No mitäs näitä olisi tarjolla, kerrohan nyt. No kaljahan käy hirven kanssa. Tässä on sitten, että Sirvi ottaa niinku pataa, niin voit saada tässä kalja sinne hirven kanssa sinne pataan muhimaan, mutta kun tässä grillattaneen ei kehtänyt. No vois nyt periaatteessa tämän sivellä kyllä kaljalla, mutta en tiedä kannattaa. Joo. Nyt alkaa, katoppa Teemu mikä siinä on. Kunnon hirveen. Se on 10 kiloa hirveen lihaa kerralla. No niitä oikeesti ehkä 5 kiloa tossa oikeesti jo. Ei voi vittu ne pallaa, ei voi vielä laittaa, unohi, pitää hiilos oottaa. Hervetti menes pallaa. No tuo toki totta tulee se niinku värin pintaan, sovitaan niin. Nyt otettiin vaan väriä pintaan vähän. Sä saat pitää ne loput hiilet, jos haluat. Niin vaikka tuonne humppakerholle, jos et muuta keksi. Nyt se kalja olisi hyvä. Savuttaako tuonne tuosta katon läpi? Savuttaa se, ei helvetti, Teemun kauppa on tulessa. Aika jännä, että on sisällä, että ei näy mitään, mutta sitten katon läpi menee tuon savu tuolleen. Aika outoa. Joo. Tuo yksi kalja tarvittaa varmaan kaverillekin kaljet. Eli 2 × 3, 6 tarvittaa. 6 kaljaa tarvittaa yhteensä. Tähän olisi unelma semmonen niinku grillikota tai sen tyyli. Olisi niinku paras. Enäähän nyt, kun kaverille kanssa kuule.
Tässä nyt kestää, että hilos tulee, kun mä laitan niin paljon hiiliä. Neljä, etkä voi nyt kerralla niinku kuutta laittaa siihen. No siihen on ihan omat tapetit siihen jalalle kyllä. Että sä varmaan tiedät, kun sä oot sen ikäinen jo, että... Siihen on niinku ihan tabletti, ei oo mitään juomia keksitty. No niin, nyt on hiilos. Ei sä oot mennytkään niin kauan. Oi, aika lihaa tirisee, kuulitteko perhällä mikä ääni? Kato nyt pöytä haijo, onko niin paljon painoa. No niin, sitten ootellaan vaan. Siinä on pojille kaljaa, kohta tulee hirveen lihaa teille myös. Elää nyt perkele kaada, niin saat ne niilles kohtaa. Täällä on hyvä hyvyyttä, tarjotaanko kylälle kierros, parikin kierrosta, niin mä täällä saatana kaataa kaikki kaljat heti lattialle. No niin, meillä on tuo kaksi kaljaa itellä. No, että tässä on vodkapaukku sitten, kun hirveen kanssa laittaa hirveen sopeen ottaa vodkapaukku siitä. No kun nyt on niinku ruvennut kypsymään nämä. Ei niinku mitään väriä ei se oo tullut, tuo outoa. Kauan ne oikein kypsyy nuo lihat. No, laitetaan tuo vodka nyt paukku tuohon. Ei! Onneksi se on niin tahmeta tuo vodka täällä, että se on niinku ei kaadu mihinkään. Nyt siinä. Tuo on hyvä. Sitten voidaan laittaa tänne pelikoneeseen ootellessa, että ruokavaimista tuli muutama kolikko. Mutta. Panos piti... Panos 5 markkaa, noin. Nyt lähettää vielä kympillä, että tuohon sitten jaahan, jos ei tule voitto, niin ei odota enempää. 5-5. No vitos pari, ei sanota oikeastaan tietääkseni mitään muuta järkevää oo. Ja ei voittoo. Teemo kiittää. Neloset. Ja vieläkään kypsy. Ai vittu! Ai no niin, voi vittu! No niin! Näin, mitä tapahtui Teemo? Kato nyt perkelee. Tuli kuumat hiilet päälle suoraan. Ei nyt oo todellista äkkiä uutta tulta. Eihän tällä saa... Nyt loppu hiiletkin kesken, niinkö? Ei, eikö saahan tätä oliks vähän? Joo, saahanpa se pukas. Pitää äkkiä hiiletkin sen. Voi, miten se nyt tuolleen kävi tuolleen sen oikeesti? 2 paria 10 markkaa, tuplaus, aina pieni. No ei ollut kaksi välimaastosta. Nyt ois suora, 2,46, vitosta tarvittas. Se on sitten... 25 markkaa. No ei. Ei tämä nyt paska anna yhtään mitään. Oho, kolmoset hetkinen. Noni, nyt. Pieni. Näin. Taas olisi suoraa tarjolla. 10 jätkä, 9, 7. 8 ja vissiin huutelisi. Näin. Nyt olisi S, no S lukittu. Tuon. No mä ken... Jätkät ja ässät, joo. Ei mitään antanut. Tehdään, että mä hirveet niinku ei paistunut olekaan tuossa grillissä äsken. Mitenkään mä näiden pitää olla? Nyt niinku uhkaa, että peijäistä jäi lyhyeksi, kun tuo... Ei grillissä ole tarpeeksi potkua. Joo, siinä oli vastaus, kun se yli oli ajanut. Ja ei. S on se totta kai 7. No ei tässä on mitään. Ihan turha. Jatketaan S 5 markkaa. Sitten heti osuu. Osuu. Ai vielä yhden. Voisi olla rahat olisi ottanut pois, mutta ei. Yhden päässä. Totta kai näin yhden päässä. Nyt uusiksi. Nyt on pakko. 3 kertaa päättyy. No ei. No nyt on niinku... Ei ollutkaan väri. Tää kurkopari on, se ei kyllä riitä mihinkään. Viimene. Ei miksi aina kusee tuo viimeisen? No niin, hiilos. Miten tämä tässä on lattialla paistunut tämä lihaa? Mitä helvettiä, se on grillissä ollut tämä. Miten se tässä... Tää näyttää kalaa kukolle.
No sisällä on niinku ahventa ja kaikkea. Ihan kalakukon näköinen, että on niinku ruiskuori tuossa. Miksi se niinku tässä lattialla paistuu? Ei se ollut tuossa grillissä. Tämä oli joku niinku valkoinen tämä liha tai tämmönen punainen. No, saatiin lihaa. Siitä vaan kaverit lihaa syönttiin. Ottakään siitä. Nyt kun ärsyttää pelikoneet tiisaa, niin paljon pitää laittaa vielä muutama markka. Ihan tämä on niinku pakko, 25. Sanoin, että laita, mutta pakko. 70. Se on niinku oikeastaan mitään järkevää taas. Jätkät jäässät. Jaa. 6 pari. No mennään tällä 6 pari. Toivon mukaan tulisi niinku täyskäsi. Tuurilla, mutta eipä tullu. Sulla vaan päästä tuuplaamaan, mutta ei enää tuuplata ollenkaan. Näin. 4-5. Tässä ei niinku yhtään mitään. Paha mieli, että se tulee, kun tää pelaa tää pelikoneetta. Joo. Vielä on pakko tunkee pari kymppiä. Ja vielä vitonen, niin 100 ollaan pelattu sitten. Sitten on havittu niin 100, että ei uskalla enää liikkua kerrostalossa mihinkään, kun ihan rahaton mies. 7-7 ja... Ei. Tämä on nykyajan peijäs tässä enemminkin. Pelataan pelikonetta ja ryypättään. Tekniikka ajan unikoiden edellyt. Tässä on, nyt on täyskäsi. Nyt on. Nyt on full hose. 50 markkaa. Nyt tämä tuplattaan. Ehdottomasti. Nyt sitten, puhutaan täyskäsistä, niin lähdetään isolla liikkeelle. Ei vittu oo todellista. Miksi niinku muutenkin tuo S on niinku ykkönen. Sehän on niinku S on isoin lukema kuin satanan korttipöydässä periaatteessa. Voi olla molemmat. Miksi tässä pelissä on niinku pieni? No, joo, kiitoksia vaan. Kiitoksia sullekin. Kyllä sulla on pokka, noni. Nyt on 2 kalakukkoa. Siinä on sulle. Saattaa vähän polttaa varovasti. Noin. Kritiläppää. Nyt se vodkapaakku tarvittaa vettä hirveen aamariin. Tämä on kyllä yhtä aikaa läkänyt, kun mä sä pelannut. Eikö ohjelma ottu yhden kalan joo, eikö? En tiedä, onko minun kalihais tuli hikka, sori. Noniin, pitääkää lihanne. Mä menen ulos syömään oman lihaa kyllä. Ei se tullut kätteen, kun lihaa edes. No niin, joo, sitten katsottaa. Eli peräjärveistä kalakukkoa, hirveen lihaa. Käristettynä sitten vodkan paukku. Kannan veettää lihaa. Ja sitten vodkan paukku. Tämä käy, mennään kotiin ja nukkumaan. Oli hyvät peijast oikeesti nytte. Oli paljon porukkaa, pupi oli ihan täynnä. Oli yksi pöytä vaan vapaana. Käytännössä, mikä me oli itse varannut etukäteen teemalta ja... Ei tullut tappeluita, hirveen liha oli 5-5. Oli, kokki oli oikein loistavasti onnistunut tehtävässään. No, viina oli hyvä, niin kuin aina on. Kali oli vähän kitkerää, mutta oli kyllä hyvät juhlat. Kiitoksia kaikille ja palataan taas huomenna. Se on hyvää yötä ja nähkää kauniita unia. Hei hei.